on tuo Yhdysvaltain presidentti Donald Trump melkoinen tapaus. Oikea poppaukko. Tuoremmat vanhan median julkaisemat uutiset kertovat Trumpin kehottaneen hoitamaan koronavirustartuntaa desinfiointiaine piikityksillä ja valohoidoilla. Melkein kaikkea muuta onkin jo kokeiltu, mutta virus ei vain ota nujertuakseen. Mutta pitääkö uutinen paikkansa, sanoiko Trump todellakin noin Perinteinen media korostaa osaamistaan ja puolustaa olemassaoloaan oikean tiedon levittämisellä ja journalististen periaatteiden noudattamisella ikään kuin kaikki muut mediat olisivat epäluotettavia. Ärsyttävä totuus on kuitenkin se, että jos alkaa lähemmin tutkia etenkin Trumpia koskevaa uutisointia niin huomaa, että uutinen ei usein pidäkään paikkaansa, vaan kysymyksessä on valhe, valeuutinen, fake news. Katsotaanpa lähemmin muutamaa tuoretta Trump-uutista, ja päätelkää sitten itse, oletteko saaneet ajallenne ja rahallenne vastinetta, vai onko teitä huijattu. Onko uutinen ollut tasapuolinen ja kuvannut rehellisesti tapahtumia, vai onko se jotain muuta, esimerkiksi vihapuhetta ja propagandaa? Aloitetaanpa hiljattain laajalti levinneestä uutisesta Yhdysvalloista, jonka mukaan vanhempi Trumpia kannattanut pariskunta hörppäsi klorokiinia, kun oli kuullut Trumpin puhuvan aiheesta koronatyöryhmän lehdistötilaisuudessa. Tietenkin aine tuli tilaisuudessa esille, koska media on painostanut, klorokiinin vapauttamista koronavirustartunnan lääkintään, vaikka sen parantavista vaikutuksista ei ole näyttöä. Niin hän sitten kävi, että pariskunnan rouva kaatoi miehelleen kunnon kupillisen klorokiinia ja otti itsekin tujauksen ikään kuin ennaltaehkäisevässä tarkoituksessa. Mutta kuinka ollakaan, aiemmin terve mies kuolla kupsatti ja vaimokin pelastui jotenkuten. Ja media sai otsikkoonsa. Trumpin neuvo koitui kuolemaksi. Median viesti oli, että nainen ja hänen puolisensa luottivat Trumpin arvostelukykyyn ja koska he pelkäsivät niin kovasti sairastumansa koronavirukseen, he joivat sitten tätä klorokiinia ennaltaehkäisevässä mielessä. Mutta kukahan siitä klorokiinista oli alun perin messunut? No, valtamediapä tietenkin. Tämäkin tarina olisi jäänyt elämään yhtenä Trumpin pahoista teoista, ellei Totuusmediaa edustavan vaihtoehtomedian toimittajat olisivat alkaneet tutkia tapahtunutta. Ja mitä sitten paljastuikaan? Aine, millä pariskunta ennaltaehkäisi koronaa, paljastui akvaarioiden huoltokäyttöön tarkoitetuksi litkuksi. Klorokiinin sijasta aine sisälti klorokiinifosfaattia muiden myrkyllisten aineiden lisäksi. Mutta mikä sai täysipäisen pariskunnan tekemään noin arveluttavan lääkinnällisen ratkaisun? Niin, siinäpä kysymys. Vaikuttiko purnukan kyljessä ollut eko-sana sitä eivät tutkijat pystyneet selvittämään. Sen sijaan tuo täysipäisyys herättää kyllä kysymyksiä, sillä pariskunnan naisoletettu oli demokraattien kannattaja ja lahjoittanut Hillary Clintonin vaikassaan vuonna 2016. Eikä siinä vielä kaikki. Nainen oli kärsinyt mielenterveysongelmista, mikä selittääkin edellä mainittuja asioita. Lisäksi hän oli eroamassa miehestään jo vuonna 2012. No, asiasta ratkesi tällä tavoin trumpin avulla, että sellainen tapaus. Katsotaanpa sitten lähemmin tuorempaa kohua. Tänään perjantaina 24. huhtikuuta tuli sitten tällainen uutinen trumpin sanomisista. Muun muassa Mainos TVn uutisten mira Alsted uutisoi seuraavaa. Trump ehdotti desifiointiaineen piikittämistä kehoon mahdolliseksi lääkkeeksi koronaan. Lääkärit tyrmäsivät presidentin puheet pikaisesti. Voi olla, että näin oli, mutta muiden tietolähteiden perusteella ainakin itse tuli hieman toisiin ajatuksiin. Mitä valkoisen talon pressihuoneessa oikeasti tapahtui? Sinä päätät. Onko MTVn toimittaja noudattanut uutisoidessaan hyvää lehtimiesolettua tapaa? MTVn jutun mukaan monen terveysviranomaisen ja lääkärin kauhuksi Yhdysvaltain presidentti Trump kehotti puheessaan tutkijoita testaamaan desinfiointiaineen injektoimista keuhkoihin ja UV-säteilyn pumppaamista kehoon koronaviruksen parantamiseksi juttu jatkuu. Ja entäs desinfiointiaine? Se tappaa viruksen hetkessä. Ehkä sitä voisi injektoida ja puhdistaa sillä keuhkot, Trump möläytti tiedotustilaisuudessa. Ja edelleen. Mitä siskemme iskemme ultraviolettisäteilyä tai voimakasta valoa kehoon? Sen toimivuutta ei ole vielä testattu, kehotti Trump. Mitenkä sitten BBC raportoi varsinaisessa jutussaan torstaisesta valkoisen talon koronatyöryhmän tilaisuudesta? Jos BBC-juttu pitää paikkansa, niin tilaisuudesta tehdyt suomalaiset tarinat eivät kyllä kuvaa tapahtumia. Mutta sinä päätät. BBC-mukaan se oli työryhmän virkailija, joka esitteli tuloksia Yhdysvaltain hallituksen tutkimuksesta. Se kertoi koronaviruksen heikkenevän nopeammin joutuessaan auringonvalolle ja lämmölle alttiiksi. Tutkimus myös osoitti, että valo voi tappaa viruksen syljessä tai hengitystien nesteessä viidessä minuutissa, ja isopropaanialkooli voi tappaa viruksen vieläkin nopeammin. Tutkimustuloksia esitteli kotimaan turvallisuuden tieteen ja teknologian johtajana toimiva William Bryan. Vaikka Trump suosittikin, että tutkimustuloksiin pitää suhtautua varovaisesti, hän silti esitti BBCn mukaan jatkotutkimuksia, tälle aihealueelle. Ja miksi ei olisi esittänyt? Kyllä nyt kannattaa kääntää kaikki kivet ratkaisujen löytämiseksi. Ja jos ei kaivettaisi, niin taas Trump tekisi väärin. Jos hän istuisi käsiensä päällä niin kuin aika paljon täällä Suomessa tehdään. Ja sitten suora lainaus. So, supposing we hit the body with tremendous, whether ultraviolet or just very powerful light, the president said. Turning to Dr. Deborah Birks, the White House coronavirus response coordinator. And I think you, said that hasn't been checked, but you are going to you are going to test it. Trump siis kysyi tarkennusta jatkosuunnitelmiin ja varmisti, että valkoisen talon koronavirusvastaisen taistelun koordinaattori tohtori Deborah Birks aiko tutkia asiaa vielä lisää. Siis mitä paha siinä on? Ja jatkuu sin mukaan. And then I said, supposing you brought the light inside of the body, which you can do either through the skin or in some other way. And I think you said, you said, you said you are going to test that too. Sounds interesting, the president continued. Eli siis Tämä Deborah on näitä asioita esitellyt ja puhunut niistä. Ja tämä otti puheeksi tätä trumppinää ja varmisti vielä, että niitä asioita niin lisätutkitaan. Ja BBC mukaan tämä jatkuu silleen. And then I see the disinfectant where it knocks it out in a minute. One minute. And is there a way we can do something like that by injection inside or almost a cleaning? Trump jatko siitä, että tämmöinen desinfiointiaine, että se tehoaa minuutissa, yhdessä minuutissa, ja olisiko siellä mitään tapaa, millä voitaisiin tätä asiaa hyödyttää. Siis Trump kyseli siinä näitä, näiden tutkimustulosten perusteella, että mitä niitä voisi hyödyntää. MTVn uutisklippi alkaa kohdasta, jossa Trump kyselee valon vaikutuksista, ja loppuu kohtaan, jossa hän kertoo, että desinfiointiaineiden vaikutus kuulostaa kiinnostavalta. Tietenkin se on kuulijan korvassa ja lukijan silmässä, miltä edellä läpikäyty vaikuttaa. Ainakin minun ymmärrykseni mukaan Trump vain esitteli tutkimustuloksia ja kävi läpi asiantuntijoiden esityksiä ja heidän mielipiteitään sekä kannusti heitä jatkamaan työtä ratkaisun löytämiseksi. Mutta mistä sitten tällaisessa uutisoinnissa on kysymys? onko kysymykseni väärä, eli olenko vain ymmärtänyt kaiken väärin. Vai onko sitten kysymys siitä, että suomalaiset toimittajat eivät ymmärrä lukemaansa ja näkemäänsä? Vai ovatko he tietoisesti epärehellisiä? Vai ovatko he sitten jotain muuta? Minä en sitä käy sanomaan. Sinä saat sanoa sen sanan.